No niin, mun täytyy keksiä uusi intro. Keksikää mulle uusi intro, mä en aina jaksanut. No niin! No niin, toi taas partaan ja hiuksiin ja kaikki. Joo, vuosi 2020 olisi nyt lusittu, se oli paska. 4/10 olisi voinut olla vähän vähemmän koronaa ja niin edelleen. Kauheat silloin, kun mä just herännyt. Tosi hieno. Joo, 2020 oli vähän niin kuin olisi istunut saatana juustoraastimen päällä. Ei siis raastimen päälle juustoraastimen, vaan raastimen päälle. Hoho, samalla kun mun äiti istuu vieressä ja kysyy, miksi hänestä täällä tehty vielä mummua. Anyhow, ja hyy, toi. Eli videot rupeaa pyörimään nyt sitten taas tappavan tasaiseen tahtiin. Tämän V-login jälkeen on tulossa välittömästi tavaraa lisää. Mutta mistä mä halusin puhua? Oli se, että mä menin kaivelemaan meidän varastoa. Ja me puhuttiin kaverin kanssa vanhoista peleistä. Ja milloin mulla tulee aina kerran vuodessa mieleen, että Need for Speed. Ei näitä nykyaikaisia Need for Speedejä, vaan niitä vähän vanhempia Need for Speedejä. Sitten mulla tuli mieleen, että mä ostin semmoisen boksin, missä oli, mun täytyy luntat vähän tästä mun boksistani, missä oli Underground 2 ja Most Wanted. Mä ajattelin, ne oli hienoja silloin. Siis nykykoneellahan ne ei pyöri varmaan Windows 10 takia, mutta silloin joskus ne on vaatinut niin paljon, että mulla ei ollut kunnollista PC-tä edes pelata niitä. Ja toi, mä ajattelin, että mä voisin tehdä jonkun lyhyen, että mä pelaan koko Underground 1 läpi ja 2 läpi. Sitten mä otan sit vaan semmoisen koosteet, ei tarvitse seurata joka vituin ralliin, vaan mä otan jonkun, että voiton parhaat pitsit ja pistä se semmoisena sitten. Eli se on joku lyhyt puoli tuntia, kun mä perään yhden koko Need for Speedin vaikka läpi. Ja toi. No mä löysin sen boksin ja se on, näytän, se on tällainen. Mm. Eli tässä on tosiaan tuo 2. Sitten on Most Wanted. Mä en itse asiassa ikinäkään välittänyt tosta Most Wanted. Mä tykkäsin, kun aikoinaan elettiin silloin vielä, kun Fast and Furious oli autoleffa, eikä action superhero juttu, niin elettiin tämän pelin aikaa. Ja tuo. Ja silloin, kun EA Games oikeasti teki jotain hyviä pelejä, niin nämä oli silloin aika hitti, ja mä hiukan rakastin näitä autopelejä. Jumala, mä en pelannut mitään muka autopelejä. Autopelit. Ja mä ostin tämän boksin silloin. Mulla oli semmoisen tosi laillisena kopiona nämä pari, ja sitten mulla oli jollain konsolillakin taisi olla. Mä hiukan rakastin näitä, mä ostin tämän boksiin, mä helkkari mä pelasin nämä puhki, katki ja murskaksi. Ja nämä oli mulla hyllys, mulla on ollut varmaan joku 200 peliä sellainen hyllyssä. Mutta sitten kun tuli näitä digitaalisia Steamissa pääsi ostaa pelejä tällainen, se vähän unohtui. Ja mä jossain vaiheessa mä tyrkkäsin, koska ne vie vähän helvetisti tilaa, niin mä tyrkkäsin kaikki mun pelini varastoon. Paitsi mä säästin jotain, niin kuin tuolla näkyy, jotain spesiaalimpia. Sitten mä otin, kun on tullut myytyä jotain pois ja hävitettyä, niin mä oon säilyttänyt karttoja ja kaikkia tommoista pientä muistia. Pitää on kivoja muistoja niistä. Mut mä unohdin ihan täysin, että mulla on vielä jumalaton läjä niitä tuolla varastossa. Ja se muistui mieleen siinä vaiheessa, kun mä lähdin hakemaan tätä boksia sieltä, vain ainoastaan tätä, mä pääsin taas kokeilemaan, sitten mä mietin, että hei, tästä voisi tehdä video jossain vaiheessa ehkä. Mutta kävi sitten niin, että kun mä menin sinne mun varastooni, mä pistän sen tonne aina, niin mä löysin kaiken näköistä. Mä aloitan tästä vähäpätösimmästä, eli mä löysin LP:tä, LP-levyjä. Mä löysin Motorheadin. Iron Fist löyty. Mä oon joskus saanut tämän mun sedältä. Ja toi, mä oon joskus kuunnellut, mulla on ollut joskus LP-soitti. Tää on mun ensimmäinen ja viimeinen LP, mitä mulla ikinäkään oli.
koska silloin mun nuoruudessani oli jo kasetit, ei ollut LP. Ja sit se olikin jo CD, ja sit se oli MP3, ja mä oon seurannut ajan hammassa, että mä en niinku jaksa. Sit löytyi yksi mun rakkaimpia levyjä, niin löytyi tuolta varastosta. Mä yritän saada se jotenkin. Löytyi ACDC, Highway to Hell. Ja toi. Mä muistan, että mä sain tonkin mun sedältä. Mä sain noin molemmat. Ja mä en ole ikinäkään omistanut onneenpää LP:itä. Ja mä oon vaan säästänyt ne, koska ne on hieno muisto. Samalla aikaa mulla on... Ei kukaan muista enää. Mulla on... Sony Walkmanni kasettisoitin vielä. Jossa on jonkun soitin... Jonkun sortin soitin. Jonkun sortin mixtape vielä. Kyllä, tää härveli toimii. Tää on joskus maksanut, tää ei oo kyllä, siis mä en oo tää ostanut. Mut toi, tää on joskus maksanut aivan helvetissä. Tässä on oma kaiut ja kaikki saatana hienouksi. Voi että. Voi hieno homma. Mun tää joskus näyttää noita retrojuttuja enemmän, jos ihmisiä vaan kiinnostaa. Mut paluu peleihin. Mistäs mä aloitan? Mä aloitan tuolta. Sitten mä rupes huvittaa, kun mä löysin ton. Sitten mä rupes katsoa, ei jumala talva, mitä? Mukko. Mä luulin, että mä oon heittänyt tämän jo roskiin. Mä löysin Duke Nukem 3D:n. Ja siis tää on alkuperäinen, ei tää on mikään piraati tai mitään. Ja tää on ilmeisesti jopa ehjäkin. On, tää saatana. Tässä on 1, 2, 3D, Plutonium Pack ja Level Editori. Siis tämähän on hieno satsi. Mutta tämän päälle mä löysin myöskin kirjan. Kaikki Duke Nukemin salaisuudet. Eli tää setti menee tohon mun keräilycollection hyllylle niin aivan selvästi, koska tää oli ihan kiva löytö. Koska en tiennyt, että se on enää olemassa. Sitten tossa joku tommonen. Sitten mä löysin jotain, mitä mä ihmettelin miksi. Mutta mä en voi näyttää tätä teille. Mä en voi näyttää teille näitä kansia, koska YouTube tekee musta sen jälkeen demonin, mutta mä voin näyttää, että tämä on näin. Mä löysin VHS:n, ja tämä on siis The Up in Smoked Whore, featuring Dr. Dre, Snoop Dogg, Eminem ja Ice Cube. Kyllä. Mä en tajua, miksi mä oon hävittänyt jotain VHS:ia, mutta tääkin oli sitten taas semmosessa sekundalaatikossa, missä oli vaan pelejä, niin tää oli joku vitsi, että mä oon pitänyt tätä hyllys. Ja tää vitsi jatkuu, eli mä laitan sen uudelleen johonkin hyllyyn. Se on sit näyttää, vaari kuunteli tommosta, ja se oli VHS, ja mä arvoin selittää, mikä vittu oli VHS. En kaipaa VHS. En yhtään, se oli hirveetä paskaa. Aina. Mä yritän katsoa näitä aarteita. Mä lajittelin näitä vähän, että mä saan näyttää teille. Sitten mä löysin mun... Millais mä tän läjän täältä nyt otan? Mä löysin mun melkein kaikki. Vovin asennuslevyt. Näistähän nyt ei ole mitään hyötyä enää. Ja se, että näissä ei nyt sillä ole mitään erikoista enää. Ja toi. Kiva muisto. Mä pistän ne tohon hyllyyn. Taas jälleen kerran. Mutta yksi, mikä on varmaan semmonen, mitä te ette löydä enää tuolta kaupan hyllyltä, on tämä. Ja mitä ihmeellistä tässä on, koska... No, siinä on semmonen erikoisuus, että... Tämä on useamman, ja ne on aika kirronut täältä, ja, tämä on 5 CD:n asennusversio. Ja mä muistan, kun mä aloitin pelaamaan Vovia silloin joskus nakki ennen banaania, niin tämän asentaminen tietokoneelle noilta 5 CD-levyltä oli yhtä saatanan. Uskoo. Mä en toivon, että mun ei tarvitse ikinä käydä semmosia juttuja. Mut sit mitä mä löysin, oli myöskin toi, kun Warcraftistahan tuli uusi versio 3. Ja ihmiset ei tykännyt sitä, sä et saa sitä vanhaa enää. Et mistään.
minulla on tämä vanha versio. Ja nämä on semmoinen asennus, että nämä ei vaadi mitään online-juttuja eikä mitään muutakaan. Eli mikäli mä haluaisin nyt pelata sitä vanhaa kunnon Warcraft 3, niin mulla on tässä asennusmedia. Nämä menee meinaan kanssa hyllyjä, näitä ei ikinäkään myyry saatana mihinkään. Paitsi jos joku tarjoaa hyvää hintaa, niin sitten mä vaan miettin, mutta kumminkin sille... anyway. Sitten, otetaan semmosia yksittäisiä löytöjä välillä, ettei mitään collectioneita. Tuolta päin täytyy katsoa, että tuossa on yksi tommoinen, mitä mä haluan näyttää. Kaikki hajoo, haaveet kaatuu. Niitä korjattua en saa, koska niitä ei voi liimata. Noin, tossa. Sitten otetaan täältä. Mä löysin myöskin toi vanhan StarCraftin. Tämän nyt saa, tätä ne ei ole vissiin munannut mitenkään. Tässä oli expansion pack. Muistaako kukaan vielä, kun oli expansion pack? Se oli silloin, kun sun ei tarvinnut maksaa itseäsi kipeästä kaikista DLCstä tai sisällöstä. Se oli sitä aikaa, kun pelit oli ainakin joskus hyviä. Ja toi StarCraft, se oli hieno peli. Sitten mä löysin mun jumalattomaan Warhammer-collectioniini. Mä löysin, mä en itse asiassa... Mun täytyy sanoa, että nyt tuli vähän moka tähän mun esittelyyn. Löytyy toi Mark of Chaos, Warhammer. Mä en itse asiassa ikinä pelannut tätä. Tässä mä pelat vähän matkaa, mutta... Tää varsinainen, tää Warhammer ei oo niinku... My Cup of Tea. Mä tykkään enemmän siitä 40K:sta. Tää ei oikein niinku ollu... Pistetään tuonne. Se on ihan kiva ollu. Tuolla noin. Sitten mä löysin yhden mun toisen hyvin rakastamani pelin. Alkuperäisenä Fallout 2. Mä tiedän, että mulla on jossain Fallout 1. Tai sit se voi olla digitaalisessa muodossa. Mut hei, Fallout 2. Ja tuo... Kans vähän rakkaita muistoja. Sit mä löysin... Toi... Hitman Collectionin. Eli täällä on... Absolution. Mikä itse asiassa mä en tykännyt tästä. Se ei vaikuttanut Hitmanilta. Paras Hitman, mitä ikinäkään on tehty, makuasia tietenkin, toiset tykkää, toiset ei, mä tykkäsin. Blood Money. Tää oli hyvä, mä tykkäsin pelata ihan hirveästi. Sitten tämä löysi 25€ joskus, ne on Hitman 1, 2 ja Contrax. Eli collectioni. Tää oli aika jännä. Mä tykkäsin yhden vaiheessa hiippailupelistä, Hitman oli jo semmonen, ja sitten Thief ja Splinter Cell. Oli tosi hyviä pelejä. Mä tykkäsin niistä hirveästi. Sitten mä jostain syystä, en tiedä miksi mä olen tämän ostanut. Voit mä oon saanut tämän lahjaksikin. Mulla on Arma 2 Anniversary. Semmoinen hieno editio. En osaa lausua. Arma X. Täällä on bonusmateriaali. Arma 2 Operation Arrowhead. Arma 1 Gold. Arma 1 Cold Assault, War Assault plus bonuskontentti, Arma 2 The Ultimate Military Simulator. Tässä on semmoinen juttu, että toi, tässä näkee mitä kaikkea hienoa siellä on ollut mukana. Arma oli muuten ihan jees, Bohemia Interactive, mutta se oli silloin, se oli ensinnäkin, se oli aivan saatanan raskas. Ja kuten... Cyberpunk 2077, se oli myöskin vähän bukinen. Ja senhän pohjalta tehtiin se zombimodi. Se, mikä helvetti, mä en muista sitä ikinäkään. Mulla oli myöskin se standalone-versio, mä en muista ikinäkään sen nimeä. Mut sekin oli hyvin bukinen. Todella bukinen. Sitten tässä kohtaa mun täytyy sanoa, jos Inquisitor Finn vielä seuraa tätä V-logia tässä vaiheessa, niin hän saa nyt pieniä traumoja, sillä toinen, mikä löysin varastoista, ne oli Homeworld ja sen jatko-osa. Tämä on sitten niin helvekon pitkä, hidastempoinen RTS-peli, mitä ikinäkään on tehty. Tämä on hieno avaruustaistelu. Todella hieno, mä tykkäsin tästä. Mä en tiedä, löikö tämä ikinäkään kauheasti ylittä mistään. Ja tuo. Mutta oli tosi hyvä, mä tykkäsin. Tämä on silloisen Sierran, eli nykyisen EA Gamesin muistaakseni, relikki tehnyt.
ja joku, mikä, Vendrop Pros, mä en tiedä sitä. Relikki teki tämän ykkösen. Ja siis jos haluaa avaruusseikkailu, vanhaa avaruusseikkailu, RTS siis, niin mä suosittelen hommaamaan Homeworldin. Ja mä suosittelen tekemään itse kentän ja pelaamaan kaverin kanssa, koska Inquisitor Finn saa aina, tämä kaverini saa aina vähän pieniä traumaa, jos mainitsee sanan yksi nopea Homeworld. Me pelattiin 6 tuntia mun tekemää karttaa, koska me ei löydetty vihollisia, koska mä olin keksinyt kaikki tähtisuvuja kaikki. Ja me metsästettiin 6 tuntia siellä tietokonetta ja se metsästi meitä. Se oli vähän semmoista erikoista. Mutta tämä on hyvin, en mä sano, että on hyvin monimutkainen, tämä oli silloin hyvin monimutkainen. Tarina oli ihan jees ja kiva. Ja sanotaan, että ei se ihan susi rumakaan ole edelleen nykymittapuun mukaan, kun miettii indie-developereita. Mutta Homeworldi, mä suosittelen myös, jos satutte joskus löytämään. Sitten vanha Red Stormilta ja Ubisoftilta, jos Ubisoftilta ikinäkään mitään hyvää on tullut, niin on Ghost Recon 1. Tämä 1 oli hyvä, tämä vaati vähän enemmän taktiikkaa ja vähän enemmän funtsimista, kun mä en muista, oliko mulla tässä, mulla ei ollut lisäpakettia lainkaan tässä. Mulla kyllä piti olla lisäpaketti jossain, vaan ei ole enää. Ja toi oli ihan hyvä. Sitten siitä tuli toi Advanced Warfighter. Ja mä voin sanoa, että tämä on sitten pelin koko nimi. Ja tätä joskus naurettiin, että tää on niin kuin nimi helvetti, kun tämä on Tom Clancy's Ghost Recon Advanced Warfighter 2. Eli Krav. No, kun tuosta pelistä päästiin, niin sitten tuli, voi helvetti, sitten tuli varsinainen nimi helvetti. Ja tämä ei enää seurannut yhtään vanhoja Ghost Reconeita, tämä oli aivan pyllystä. Ja tämähän on sitten jo Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier Signature Edition. That's a mouthful. Ja toi, tää ei ollut yhtään, siis mä pelasin, mutta mä en ikinäkään pelannut tätä loppuun. Koska yksi mikä, mä tykkäsin niin kuin tästä ekasta, kun toi, siinä tosiaan oli taktiikkaa. Se oli avoin maailma ja ne kohteet, ja sä sait niin kuin oikein, siellä oli mitään putkijuoksua, siellä oli niin kuin suunniteltu varsinaisesti mikään räiskintää, se oli niin kuin uniikki kokemus. Valitettavasti pelit eivät ole sellaisia enää, mutta kyllä sieltä nykyäänkin hyviä pelejä tulee, vaikka mä nyt kuulostan siltä, että ei ole olemassa enää mitään hyviä pelejä, jumalauta! Sitten mä löysin pelin, mikä kyykkäsi aikoinaan kaikki tietokoneet, koska se vaati aivan vitusti. Crysis. Peltipoksi. Games for Windows. Maailman paskin keksintö, Games for Windows, jumalauta, että vittumainen saada toimimaan yhtään mitään. Tämä peltipoksi sisältää mitä? Täytyy oikein itsekin katsoa, tämä näyttää tältä. Jee, mä oon pelannut tämän varmaan kerran, koska silloinen PC-ni ei pyörittänyt tätä saatanan helvetin konetta. Ja tää oli aivan jumalan. Vaati jumalattomasti. Ei hirvittävä. Ja mä kirosin sitä, kun mä olin sen ostana. Mä halusin pelata, mutta se ei toiminut. Ja mä huomasin, että se oli väärinpäin. Se piti olla tän näköinen. Mä mielestäni se oli väärinpäin tää kotelo tää. Anyway, mitäs tää valla vaatikaan silloin? Vaari ei nää. Nyt täällä on huono palveli. Tämä vaati niinkin paljon kuin Windows XP tai Vistan. Prosessorilta se vaati, jumalauta, 2,8 GHz tai 3,2. Se oli aika paljon silloin. Muistii tämä vaati gigan tai giga ja puola. Ja 12 gigaa kiintolevyt. Se on aika hyvä video. 256 mega. Sitten 2 tähteä, mikä ilmeisesti tarkoittaa, että suosittelemme, jos on suositeltu sit pistää tai ihan järjettömiä, silloisia aika järjettömiä näytöohjelmia. Se ei pyörinyt siltikään! Et ei ole Cyberpunkki ainoa, mikä on tehnyt jotain paskaa.
Tai siis Cyberpunk ei ole siis ainoa, mikä on ollut ihan täyttä paskaa jo launchissa. Onhan niitä vaikka kuinka paljon, jos me lähdetään miettimään. Witcher 3 ei toiminut. Skyrimit ei ole toiminut ihan niin kuin pitää. Mikään peli nykyäänkään. Ne tulee enemmän rikkinäisen kuin ehjä. Mä pistän tuota nyt tuonne, koska tuo mun pyramidi, niin tuossa pää rupeaa, tai toi torni rupeaa putoamaan. Sitten, muistaako ketään kolmiotissistä sankaritarta from 90-luku? Minä muistan, koska minulla on täydellinen, tästä puuttuu tietysti ne uudemmat, mutta who cares, Tomb Raider-boksi. Voi että, mä muistan, mulla on traumoja. Minulla on traumoja tästä Saamarin pelistä. Mä pelasin pleikkarilla ton ykkösen, kakkosen ja kolmosen. Mä en muista, oliko nelosta enää millä. Mä muistan, kun mä pelasin ykkösen, kakkosen, kolmosen. Mulla oli tallennukset, sit mun kaveri halusi pelata. Se tallensi mun tallennukseni päälle. Multa meni kaikki hukkaan. Mä en sen jälkeen pelannut enää ikinäkään Tomb Raideria. En koskaan, en milloinkaan. Minua ei kiinnostanut. Ei pystynyt. Ei ikinäkään. Mistäs traumasta me aloitetaan seuraa? Mennään tuolta. No niin. Mä en tiedä miksi mulla on nämä kaksi päällimmäistä. Siihen on varmaan joku saatana looginen selitys, koska on yksi ja sama peli. Mut Skyrim for games for Windows. Hetkinen. Mulla jossain Skyrimin joku toinen versio, koska täällä on kartta, mulla on Skyrimin kartta tuolla, ja täällä on kartta paikallaan, mun täytyy mistä palata, että enää mikä on keycodia, niin tossa. Eli siis tämä on mahdollista, että olen saanut lahjaksi Skyrimin, ja mä en ole edes käyttänyt sitä missään vaiheessa. Mä mietin just, että on, tai sit mulla on myöskin tästä jossain, niin toi Game of the Year-versio, mistä mä oon lyysinyt ton kartan. Se Game of the Year-versio saattaa olla vielä jossain muussa loodassa, jota minä en tiedä, mutta kun tää ei ollut se Skyrim, yeah. Mutta toi, nämä! Oblivioni. Tää on itse asiassa ensimmäinen Elder Scrolls, mitä mä pelasin. Mä tykästyin tästä ihan hitosti. Siinähän ei mitään pukea ollut tai mitään. Ei, pois se minusta. Ei siinä ollut pukeja. Ei, eikö se tarvinnut modejakaan, että se toimi paremmin tai näytti siistimältä tai mitä muuta. Ei. Ja sitten, kun mulla on siis ollut tämä, niin mä olen sitten ostanut myöhemmin toisen Oblivionin. Ainoa vaan, tämä on Game of the Year ja tässä on includes Nine Knights of the Nine. Ja Shivering Islands. Isles. Ja toi, mä pelasin näitä aivan helvekosti. Jumalauta. Mä voin sanoa, että tää boxartin nimittäin näyttää. Tää boxartti näyttää paljon paremmalta, mitä toi itse peli näyttää. Ainakin se on mun muistikuvani tästä. Ja tuo. Sitten mulla tässä vielä pari. Puhuttiin hiippailupeleistä, mä tykkäsin Splinter Cellistä, ja voi pojat, että mulla on Splinter Celliä. Mulla on Double Agent, Conviction, ja mä musta oliko Conviction se, mistä mä ihan viimitteeksi tykkäsin. Voi olla itse asiassa. Mutta Splinter Cell, toi Triologi. Mä muistan, mä pelasin Splinter Cellia, se oli aivan vitun vaikee. Pandora Tomorrow oli ihan jees, ja mä tykkäsin Chaos Theorystä jostain syystä. Sitten oli Double Agent. Joku oli näistä semmoinen, mä en niinku ihan hirveästi välittänyt, koska se ei mun mielestä ollut enää niinku Splinteri, mutta sillä se yleensä sitten käy, että se franchisehän muuttuu. Se on vähän niin kuin Deus Ex, Human Revolution ja sitten uusi, taaskaan en muista. Niin toi, ne itse asiassa ne ei tuottanut pettymystä mulle. Mutta sitten mulla on tämmöinen RTS, mitä
mitä tuli hakattua. Jumalauta, mun kaveri kanssa aivan vitusti. Ui perkele. Niin tuo... Command & Conquer. Multa löytyy Command & Conquerin Generals. Deluxe Edition, eli tässä kaikki lisäpäkit sun muut. Tää oli ihan... Oli se nyt. Kyllä sitä nyt pelasi. Ja tämä, mä haluan katsoa, mitä täällä on siis. Onko tää kaikki edes tallas? Onko tää painaa synti? Mulla on Command & Conquer The First Decade. Dedicate. Niin. Command & Conquer boxi. Tässä oli toi... Tässä on kaikki. Generalsiin saakka. Eli siis ne parhaimmat, mitä ikinäkään tuli Westwoodilta silloin joskus. Ja sittenhän siitä tuli EA Games, ja sitten EA Games päätti tehdä sitten jotain paskaa, ja sen jälkeen se ei mua kiinnostanutkaan. Ja tuo, tämmösiä aarteita mä löysin, ja mä lähdin hakemaan vaan yhtä. Et tuo, tämmönen vlogi, eli tervetuloa uudelle kaudelle. Mä lähetän tämän videon, ja toi, tämän videon tupeen. Ja sit mä rupean pistää pelivideo taas, koska tammikuu on täällä, 2021 on täällä. Täytyy ruveta tekemään videota, täytyy ruveta pistämään niitä ulos. Ja minulla on nyt ideoita, mitä mun täytyy toteuttaa. Plus mun täytyy löytää hylly näille mun uusille aarteille, niin taas voi että, se on helpommin sanottu kuin helvetti tehty. Täytyy rakentaa tonne siis hylly. Mutta... Pitämättä puhetta, jättäkää kommenttia. Onko teillä jotain lemmipelejä vanhoja? Mitä te toivoisitte, että te näkisitte? Tai jotain. Mutta minä lähden tästä paskalle.